No niin, tervetuloa ihmiset Loimaan vilkkaaseen yöelämään. Ladamies tuossa ajelee, jos ette te varmaan mitään näe, mutta kuulette nyt kuitenkin. Ja meillä on alla tämmönen tyylikäs Opel Kadett, korimalli E, kuten sieltä jo tulikin. Ja 1.3S. Tämä on maailman liikenneturvallisin auto, koska tää jumalata kulje yhtään mihinkään. Ei ole mitään pelkoa, että tulisi kaahattua tai mitään. Ja meillä on tosta näinkin normaalia harrastetta tässä, että kierrellään täällä keskellä talvea yöllä kaikkia Loimaan pikkuteita ja etitään tätä lumikinnoksin hautoa, joita romuautoja, käydään niitä kattelemassa. Joku voisi pitää tätä jollain tapaa epänormaalina, mutta eikö tää on ihan kivaa? Tämä on helvetin hauskaa. Tähän väliin haluan tehdä välihuomautuksen. Heti kun katsomme tästä oikealle päin, tässä asuu paikallinen lanssiharrastaja Mäkisen Kalle. Tolla pihalla. Siinäkö mitään näy, mutta siellä on pari kolme temaa, mitä ne on. Siellä on aika helvetisti, siellä oli rivissä kaikkea italialaista. Kyllä, kyllä. Oi voi. Pitkälle on Välimeren autot kotimaastaan tulleet. Kyllä vain. Tosiaan karannutta Polskifiattia ollaan tässä seuraavaksi metsästämässä. Joo. Onko mitään tietoa, mikä on Polskifiatin oikein malli? Onko se joku 125P-sedani. 125P-sedani. Vuosimallia, olikohan 73 vai 74, mitä joskus kävin katsomassa. Joo. Auvainen lukee tuossa kyltissä. Videolta ei paljon varmaan mitään muuta erotukkaan, kun täällä on niin saatanan pimeetä, mutta niin se nyt mitään voi. Mutta joo, me päätämme nyt tämän pikaisen tämmösen yöllisen yksinpuhelun tähän ja kehotan muitakin tämmöstä harrastusta virittelemään, että tätä harrastusta voi tietty parantaa vielä sillä, että hommaa jonkun vähän ehkä, no tää on ihan hyvä auto kyllä tosiaan, tämmönen rauhallinen, mutta jos haluat tehdä tästä viihteellisempää, niin älä ole, mulla on 90 mittarissa. Jumalauta. Mutta tosiaan niin tästä voi tehdä viihteellisempää esimerkiksi juomalla täällä autossa viinaa. Sitä on kokeillut tässä nyt joitakin kertoja ja se toimii ihan hyvin. Mutta ei mitään. Loppukappale vielä. Loppukappale vielä. Huomautus, tuolla pihalla on muuten turbolada. Komeeta. Nyt on kyllä pakko lopettaa, että tulee aika omituinen video, mutta omituista on kyllä tää meininki. Täytyy eritoida turhan paljon. Täytyy. Ei helvetissä.